pikkusen pojat ei juo. Ei vissi. Ei todellakaan. Lopettakaa jo. Tätä semmoisia kolikkopoikia. Ja kuitenkin te olette aina ikävyyksissä. Missä se ero? Kukaan teistä ei käy koulussa ennen kuin valtio maksaa mulle velkansa. Ostaminen on tyhmää. Otetaan hyvitystä. 12 ryöstöä. Postiryöstäjät pitää meitä ihan pellenä. Ja laitetaan kaikki vaikka yhdessä shoppailemaan. Tää on sit viimeinen. Niitä nousemaan en saa. Haaveet kaatuu. Kauniimpaa. Haaveet kaatuu. Varjot saapuu. Haaveet kaatuu. Nousemaan ne saa. Peter Frantzen, Niko Saarela, Lauri Nurkse, Jasper Pääkkönen ja Vesa-Matti Loiri. Ei siellä ole kuin korkeita mun vaan.